kouluun. Nuutti! Oot sä videolle? Kuvaa nyt. Oikeesti? Joo. Mä kuumittaa. Tää on mun poika. Wow. Mä en tehnyt mitään. Ei noi olla. Nää. Moi taas. Jättää tyhjäkäynnille. Sori, muuten ei oo nyt tullut niitä videoita kauhean aktiivisesti. Jotenkin jäi vähän kuvaamatta. Oikein niinku ollut mitään kuvattavaa. A few moments later. Yes. Oh my god. Oh hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Siis sori, mä en nyt unohdan puhua. Mä en oo taas pitkään sen mitään kuvailua. Ai että. Mulla tosiaan siis keula vuotaa. Ihan vitusti. Ai. On se vaan kova. Mulla on jarru ihan sika ylhäällä, se on vähän perseestä. Koittaa suljetulla alueella keulia, mutta... Minkäs teet? Sori. Ei varmaan kuule niinku yhtään mitään. Jari vittu. Niillä on hanskat. Mulla on ollut nyt, mut jostain syystä tänään jäi sille saatana. Vittu kun ei kukaan pyörälle ajaa. Vittu tällä puolella tietä saatana. Niin nyt on tässä kotios saavuttu. Oi vittu. Onne uudestaan valaatu. Siis kattokaa nyt. Oi saatana, tää näyttää hyvältä. Ei mikään paras, mut niinku... Onhan tää nyt siis ihan saatana hieno. Ainakin niinku omaan silmään. Joo, no niin, eli mun tää nyt äänittää tähän tämmönen, mutta meidän koodilla mopojoni.comista saatte joka tilauksesta 10 alennusta. Täällä on huppareita, pipoja, teepaitoja, puhelimenkuoria. Tästä nyt esimerkiksi joku näistä, niin aika niinku melkein tosi moneen puhelimeen menee nää hyvällä hintaa. Sitten laitatte sieltä menette kassalle, painakaa maksa kassalla. Siinä lukee, jossain kohtaa lukee, että alennukset. Siinä se näkyy. Lisäalennus, USMG kaikki isolla. Auttaa meitä, saatte 10 alennusta. Ja joo, ei mitään muuta. Ei kun vaan sitten takaisin videon paritse. Yes. Joo, tosiaan tänne olisi tulossa yksi kaveri. En tiedä millä tulee. Katsotaan sitten. Se olisi kohta kesäloma luultavasti, kun tulee ihan sikana enemmän kontenttia ja... Niin tulee ihan sikana mun kontenttia aikaa ja... Sanokaa, jos mitä haluatte nähdä ja minkälaisia videoita. Koska ei se nyt pelkkää mopoilua tarvii olla aina vaan. Että vähän kaikkea. Vitussa tossa on auto.
Nyt kuuluu mopo jossain kaukana, siellä hän onkin. Aivan. Moro! Mikä vittu tää on? Ei oo mun. Pitää ottaa tämmönen kiva mopolaina. Mä haluan käydä kojottaa tuolla. Käy ihmees. Mä tuun vähän katteleen kun sä ajat. No niin, katsotaan nyt tää. Mutta sinne lähti. Kaasukapula on vittu. Joo, se on ihan vitun kireä. Se on ihan... Paukkuvaa oli vähän kärsinyt tässä. Juu, vähän vuos pensat sinne. Ai vittu. Toi on perkuleen outo ajaa. En mä pystynyt Siis sitä vittu, kytkiä siis... En mä tiedä. Skilissue. Mitäs nyt sit täällä? Mä en tiedä, kun mä just täysin tossa, että täällä ei varmaan porukkaa, kun on se vitun aari. No niin, kaikki on siellä miitissä. Pistä paukku. Pitää näyttää pitää näyttää ton pemarilla. Laita vettä! Ihan hyvin tulee Kyllähän se paukkuu. Häh? Kyllähän se paukkuu. Niin paukkuu. Ergo. Okei, no olet ihan vasta.
TikTokit kuvattua. Kattokaa ne. Pitää ottaa vielä yksi kuva.